Se oli Suomi jääkiekon maailmanmestari. Miltä se tuntuu ja miltä se maistuu tällä hetkellä? No, hyvältä maistuu. Ihan uskomaton. Ei niinku... En ollut ihan ajatellut tällaista, kun totta kai se oli mielessä, että voitetaan koko homma, mutta se oli vielä silloin aika kaukasta, niin ihan uskomaton. Jos katselet ympäri tähän Leijonan pesään ja näillä on sun Leijona-kaverit, niin minkälainen ryhmä tää on ollut? Minkälainen Leijonapesu tää on? No onhan tää ihan uskomaton. Yksi tappio, noustiin monta kertaa takkaa voittoon ja sitten murskajaiset loppuu vielä. Kuvaile vähän niitä tunteita, kun sä olit jäällä ja maamelaulu soi ja se poika, miksi te ikinä nimeättäkään sen, nousee taivaalle kohti hallin kattoa. Mitä sä mietit siinä hetkessä? No, tuli kylmiä värreitä tuli, että kai tähän tulee se legendaarinen sitten kommentti, että tajuaa vähän myöhemmin kunnolla, mutta uskomaton. Oot varmaan itsekin nähnyt vuoden 1995 mestaruusjuhlia aika monta kertaa. Mitäs tällä kertaa odotettavissa? No, juhlitaan nyt. Toivottavasti ei 16 vuotta tarvitse, pitäisi olla muutama vuosi pelatakin. Mut varmaan juhlitte aika pitkään. No todellakin. Eikä 16 vuotta. No ei, ehkä ensi vuonna uudestaan. Mutta ei 16 vuotta. Hyvä, ei muuta kuin nauttikaa nää. Kiitos.